Terve. Täältä tullut mielikuvituksen hedelmiä korvesta, niin minäpä esittelen tässä taas näitä töitä nyt tämän päivän kunniaksi, niin eli lauantain päivän kunniaksi. Niin mulla tässä on tämmönen työ, niin tämä on 90-luvulla, joka ei itke. Niin. Tässä on mielikuvatuksessa yöllä tullut ajatus tämmönen, että joka ei itke. Tässä on vähän niin kuin lintu lähtisi lentämään, niin se taivaalle lähtöä lentämään, niin sitä ei itketä siellä, kun tuuli sitä kuljettelua siellä. Niin sillä on helppo siellä lennellä, niin sitä ei itketä. Niin tämmönen työ on tullut taas halosta tehtyä ja sitä on puukolla veistellyt siitä. Se on tuosta lähtee noin menemään ylöspäin, kääntyy täällä siiveto ja pyrstö tässä. Semmonen siihen on tullut mielikuvatuksessa. Kuvatuksessa tämmönen näkemys. Se on tuo mielikuvatus semmonen, että se aina kuvittelu on ja kuvittelu on eteenpäin. Se on, joka ei itke, 90. Siinä on taas idea välähtynyt silloin yöllä ja sitä on seurattu ruveta tekemään. Että semmonen työ siinä on tullut. Mukavia muotoja täällä on tämmösiä. Kaunista tässä puukki on oikein, tullut oikeaksi. Leppäpuu. Minusta tämä on kaunista puuta. Puuta tuo leppäpuu, vaikka sitä ei tällä hetkellä paljon arvosteta, mutta puu on aina puuta. Että se on sikäli niin hieno homma. Siinä on. Se ei itke, kun se lähtee lentämään. Joo, semmonen siinä on ajatus. Ajatus on. Se on leppäpuusta tehty. Joo, mennäänpä seuraavaan, että mikä seuraava sitten on. Täälläpä on nyt tämmönen työ. Tähän on nimikin jäänyt pois, että ei ole tullut eikä vuosilukua, mutta epäilen, että se sitä samaa 90-lukua. Suurin piirtein tai 80-luvulle menneen. Tässä minä olen vissiin kuvitellut, että kun meillä aikoinaan oli lehmiä, niin vaikka mansikki olisi siinä. Sen kuva olisi siinä. Tuollakin on minun näkemyksen mukaan. Niin siinä kieli lerpattaa täältä näin jännästi. Ja Se on semmonen itissi. Sitten on tässä tissit näin. Lehmällä on 4 tissiä, mutta minä en tiedä, mitä varsin täällä on tämä toisella puolella horottaa tuo. Se on nyt tuolleen ajateltu. Se on semmonen näkemys siitä tullut mansikista. Minähän aikoinaan hoidin. Tuossa 15 kesäisenä niin oli lehmiä ihan. On lypsännytkin niitä. Tuttua se maanviljelykki on, että monessa sitä on kerinnyt mukana olla. Että se on varmaan tullut sieltä se ajatus sitten ja pitänyt tehdä sitten. Että semmonen siinä on työ tullut. Kun se ajatus tulloo mieleen, niin se pitää sitten toteuttaa. Kieli on kyllä aika jännä tuolla. Noin. Sepä tämmöisessä mielikuvatustöissä, niin se voi olla miten vaan.
Se kun kuvattelee siinä, niin se kuvattelee. Sille ei vaan mitään. Se on tämäkin leppähalosta tehty. Puukolla tosiaan ja öljyllä käsit. Samalla tavalla. Siinä on vierähtänyt eräskin tunti. Mutta se kun on mieleen tullut se idea, niin se on vaan pitänyt toteuttaa. Ei siinä maha mihin. Näin siinä on käynyt. Siinä ne ovat. Tämä tietysti, onko tämä näin päin? No, se voi ajatella ihan kummin päin hyvää. Ei se ole hassu mitään noinkaan. Tämä on kyllä, no, ihan miten vaan. Voi se käyttää näin. Tai näin. Siinäpä ne nyt tämän päivän jutut oli, nyt lauantain kunniaksi. Nähdään sitten huomenna taas, että mitä kujessa huomenna kehitellään. Ei muuta kuin hyviä päivän jatkoja. Hei hei.